Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin ja samalla mun kotiini. Tänään mulla on käsittelyssä kaksi teemaa. Ensimmäiseksi mä haluan puhua tästä Katoava talvi -kirja uutukaisuudesta. Ja sitten videon loppuun niin annan muutaman vinkin, miten tää melko harmaana alkanut marraskuu olisi hyvä hyödyntää luontovalokuvauksen vinkkelistä. Mutta tähän kirjaan. Mä en siis suinkaan tiennyt, että tällaista kirjaa on tekeillä, mutta tuossa joskus syyskuun lopussa huomasin Varesvuon Instagram-tilillä, että hän kertoi ja vähän mainosti, että tämmöinen kirja on kohta hankittavissa, ja kyllähän mä siltä samalta sekunnilta totesin, että hei, mä haluan ton kirjan ehdottomasti. Tämän kirjan tekijäkaarti on kyllä kovan luokan tekijöitä, eli Markuksen lisäksi valokuvia tähän kirjaan on tuottanut Ville Heikkinen ja Jarmo Manninen. Jos nyt ajatellaan tätä kolmikkoa, niin Markus on äärettömän kovan tason lintuvalokuvaaja, kansainvälisesti monesti palkittu, todellinen tekijä, tiennäyttäjä, suunnannäyttäjä. No sitten taas Ville Heikkinen, no Suomesta löytyy tähän mennessä hänen lisäkseen kolme muuta, jotka on voittanut vuoden luontovalokuvakisan kahdesti. Ja hän on siis tässä hyvin harvinaisessa porukassa kahdella voitolla kiinni. Ja kaverihan nuori kuin mikä. Eli voisin kuvitella, että Villen tulevaisuus luontovalokuvaajana on tosi hyvä. Ja varmasti Villen kuvia saadaan ihalla niin kisoissa kuin kirjoissa. Ja sitten Jarmo Manninen. Jarmohan kävi pokkaamassa juuri pari viikkoa sitten maisemasarjan sarjavoiton tuolta vuoden luontovalokuvakisasta. Ja he on jakanut tässä kirjassa, että kuka laittaa mitäkin kuvia. Markus on antanut lintukuvansa käyttöön, Jarmo on laittanut sitten näitä upeita maisemakuvia ja Villeltä löytyy muun muassa nisäkäskuvia. No sitten tämä teksti. Eli tämä teksti on Pertti Koskimiehen kynästä. Koskimies tunnetaan ainakin luontokirjojen, tietokirjojen ystävien piirissä aika terävänä kannanottajana. Ja kyllähän mäkin tähän kirjaan vähän niin kuin asennoidun, että jos otsikkona on Katoava talvi, niin kuinka tiukkaa tekstiä on tarjolla. Mutta ainakin oma kokemus, kun kirjan luin muutamassa päivässä, niin on pelkästään positiivinen. Aihehan on siis tunteita herättävä. Katoava talvi. Näin Etelä-Suomen ihmisenä, niin eihän meillä ole kuin harvinaisina poikkeushetkinä oikeasti enää kunnon talvi tarjolla. Kyllä sitä talvea, lunta, pakkasta täytyy mennä tuonne pohjoiseen etsimään, hakemaan, jos sitä haluaa kokea. Eli siinä suhteessa kyllä otsikko on lähtökohtaisesti jo sellainen, että se koskettaa ja herättää ajatuksia ja tunteita. Ja Koskimiehen teksti kaiken kaikkiaan on kyllä, no mä pidin myös niistä osista, jossa hän otti aika tiukasti kantaa tämän ilmastonmuutoksen puolesta ja totesi, että aika on käymässä kovin lyhyeksi. Ja kyllä monille Lapin lajeille niin tulevaisuus on tosi huonon näköinen, että me menetetään vuosi vuodelta varmastikin lajeja tai ainakin tällaisten kylmien olosuhteiden lajien
elinympäristöt käyvät myös Suomessa niin hyvin rajallisiksi, että pikkuhiljaa pohjoista kohden nämä lajit siirtyy ja lopulta ne on siellä, niin kuin Koskimies kirjoittaa, niin viimeisellä rannalla eli Jäämeren rannalla ja sieltä ei sitten enää ole paluuta tähän hetkeen, vaan sitten me pikkuhiljaa menetetään nämä upeat lajit. Ja kyllähän mä itse olen kovin ihastunut niihin Lapin maisemiin ja Lapin lajistoon. Mut haluan nostaa yhden itseäni tosi positiivisesti yllättäneen asian. Siis Koskimiehen teksti ja ylipäätänsä tämä sisältö, niin tämä on tehty tosi hienosti. Tämä ei suinkaan ole niin kuin mikään pieni otanta jotain tiettyä, vaan kyllähän tässä on niin kuin käsitelty talvea, talven vaikutusta näiden pohjoisten lajien elämään, lisääntymiseen, ylipäätänsä siihen koko elämän kiertoon. Ja tämä on hienosti rakennettu tämä koko kirja, että tämä kuljettaa vähän teema teemalta, laji lajilta, laji ryhmä ryhmältä tätä tekstiä eteenpäin, että tämä ei suinkaan ole, että yksi iso kokonaisuus on nyt linnut, sitten nisäkkäät, sitten kasvit ja näin poispäin, vaan tämä kuljettaa niin kuin pienemmissä paloissa, vaikka tiaisista puhutaan omana kokonaisuutena, myyristä omana kokonaisuutena. Ja itse ainakin opin näistä teksteistä tosi paljon. Eli lämmöllä voin suositella tätä kirjaa ihan varmasti, kun tämän kirjan lukee, niin aika paljon oppia saa. Ja onhan nämä kuvat, kun katsoo tätä kirjaa, niin otetaan nyt tästä vaikka tällainen makee jäniskuva, niin onhan nämä kuvat niin kuin huipputasoisia, että jo kuvakirjanakin tämä on mukava, selailtava, mutta suosittelen kuitenkin paneutumaan niin kuviin kuin teksteihin, sitten tämä kirja aukeaa. Ja nyt kun joulun aika lähestyy, niin kyllä mä voin lämmöllä suositella, että jos etsit luontokirjaa henkilölle, joka on niistä aiheista kiinnostunut, niin Katoava talvi olisi kyllä varsin hyvä valinta sinne pukinkonttiin. Itse, niin kuin sanoin, niin tykästyin tähän kirjaan, vaikka ehkä ne mun ennakko-oletukset, ajatukset oli sellaiset, että onko Koskimiehen kynä ollut tällä kertaa vähän liian terävä, mutta en ainakaan itse kokenut sellaista. Päinvastoin olen kiitollinen hänen tekstistä ja siitä, että opin hänen tekstistä niin paljon eri lajien elämästä ja ylipäätänsä tästä ilmastonmuutoksesta ja siitä, miten se vaikuttaa meidän pohjoiseen luontoon. Että todellinen merkkipaalu taas tämäkin kirja suomalaisen luontokirjallisuuden toivottavasti jatkuvassa ketjussa. Ja sitten hei, ne vinkit. Marraskuu on perinteisesti vähän semmoinen, miten sanoisi, herkästi masentava ja vähemmän niin kuin inspiroiva valokuvauksen kuukausi. Mutta näinhän se ei oikeasti ole. On paljon semmoisia mahdollisuuksia, ja mä nyt tarjoilen tähän muutaman. Ihan ensimmäinen juttu, jos et jo ruoki, niin kannattaa alkaa ruokkimaan pikkulintuja. No ensinnäkin pikkulintujen seuraaminen kotipihassa tai vaikka metsäruokinnassa tai metsäruokinnalla, niin sehän on ihan tavattoman niin kuin mukavaa ajanvietettä. Aina on jotain pientä säpinää, aina on jotain kuvattavaa, mutta kun hyvissä ajoin aloittaa tämän ruokinnan, niin sinne ruokinnallehän saattaa eksyä joku
viivyttelijä, vaikka mustapääkerttu, pähkinänakkeli, valkoselkätikka. Kaikkea tällaista mukavaa voi sinne ruokinnalle löytää tiensä. Eli suosittelen sitä ruokintaa ja suosittelen sen ruokinnan seuraamista ja sitten kuvaamista. Ja onhan se niin, että tuollaiselle ruokinnalle saattaa myöskin eksyä vaikka varpuspöllö, niin varpuspöllön kuvaaminen on kyllä ihan varmasti meille jokaisella aina semmoinen sykähdyttävä hetki. Eli eka vinkki, pihapiiri ruokinta ja sen seuraaminen ja valokuvaaminen. Siinä on marraskuulle ihan varmasti tekemistä. No sitten marraskuuhan on myöskin vähän myrskyjen aikaa, eli jos sattuu olla mahdollisuus, että menee tuonne merenrannalle tai ulkosaaristoon, niin sitten kyllä laajakulma objektiivia ja myrskyn toivetta, tai ainakin vähän korkeamman aallokon kuvaamista, kun rantautuu tai iskee johonkin tiettyyn niemennokkaa, niin siitä tulee makeita. Ja silloin ehkä nämä maisemakuvat, nämä myrskykuvat, niin ne kannattaa tehdä vaikka mustavalkoisina. Se yllättävästi saa sen vähän ehkä tylsän perusmyrskykuvan elämään ihan uudella tavalla, kun sen saman kuvan laittaakin mustavalkoiseksi. Eli vinkki numero 2. Jos on tarjolla tai jos on mahdollisuus, niin mene sinne meren äärelle ja kuvaa merta ja mielellään, jos vielä pääset kuvaamaan myrskyä, niin kuvaa myrskyä. Marraskuu on hyvä aika myrskyjen kuvaamiselle. Ja sitten se kolmas vinkki. Marraskuu ainakin täällä Etelä-Suomessa, niin hetkittäin tarjoaa sen loppusyksyn ja sitten tulevan talven semmoisia hyvin vaihtelevia olosuhteita. Eli saattaa olla tarjolla vielä puita, joissa on lehtiä, ja ne lehdet on vielä ruskan väreissä. Ja sitten jos sattuukin käymään sellainen onni, että tuleekin vaikka lumisade, semmoinen ensilumen sade, niin nyt ne hetket kannattaisi marraskuussa hyödyntää, koska valoa on vielä tarjolla ja sitten on sitä ruskan väriloistoa, johon hyvän kontrastin, siis kiehtovan mielenkiintoisen kontrastin tuo ensilumi. Että tässä vinkit ja tällainen video tällä kertaa. Mä toivon, että mä sain herätettyä mielenkiintoa tätä kirjaa kohtaan, tai mä sain annettua sulle vähän ajatteltavaa, miten sä voisit hyödyntää tämän marraskuun valokuvaamisen vinkkelistä. Ja mä todella tykkäisin, jos laittaisit jotain kommentteja. Voit laittaa vaikka kommentteja tästä kirjasta. Ja laita toki tilaukseen tämä kanava, paina sen tilauskanavan painikkeen vierestä sitä kelloa, niin kello muistuttaa sitten sinua, kun uusi video on tarjolla. Näillä tällä kertaa. Seuraava video. Moikka!